No niin, tervetuloa kaikille tänne meidän sähkökäyttöiset maatalouskoneet päivähän. Aloitellaan tästä. Mä oon Luoman Jarmo, akuutti agroteknologiahankkeen projektipäällikkö SEAMKista. Meillä on täällä hyvä kattaus esityksiä eri aiheista sähkökäyttöisiin maatalouskoneisiin liittyen ja teoriaa. Ja sitten myöhemmin meillä on ihan käytännön osuus, päästään testaamaan muutamaa konetta. Lyhyesti kerron hankkeesta mitä tässä minkä tiimo tässä ollaan. Eli akuutti agrotekno-hanke on tämmöinen tiedonvälityshanke, jonka tavoitteena on lisätä Etelä-Pohjanmaan alueella maatalousyrittäjien ja urakoottijoiden taito ja tuotantopanosten tehokkaas käytös. Ja tämä painottuu erityisesti lannoitukseen ja energiankäytön näihin vaihtoehtoisiin kustannustehokkuuteen ja tarpeenmukaisuuteen. Tämä on lähtenyt vähän niin kuin siitä, kun Ukrainan sota tuli, ja sitten on niin kuin tuotantopanokset ollut monetkin tosi kalliita ja näin poispäin. No sitten, miten tämä käytännössä tehdään, järjestetään näitä tiedotustilaisuuksia kautta seminaaria, jos keskitytään näihin aihepiireihin. Ja meillä oli viime viikolla tuo biokaasupäivä Härmän kylpylässä. Nyt on tämä tilaisuus, ja sitten tulevista ei ole vielä varmemmin päätetty milloin, mutta kyllä meillä vielä tulee loppuvuonna kautta alkuvuonna, että hanke on huhtikuun loppuun asti ensi vuonna, niin on vielä tullut seminaaria kautta webinaaria. Muun muassa nämä kierrätysravinteet on yksi teema, mistä on ajateltu pitää. Päätoteuttajana hankkeessa on SEAMK ja sitten sen lisäksi meillä on SEDU ja ProAgria mukana. Rahoittajana toimii Euroopan maaseudun kehittämisen maatalousrahasto. Tuolta löytyy sitten hankesivut, jos haluaa käydä katselemassa, niin projektit.seamak.fi. Ja tosiaan mun yhteystiedot on vielä siinä alla. Ja markkinoidaan erinäisissä kanavissa, Facebook- ja Instagram-sivuilla ja näin poispäin. Se siitä. Sitten voidaan mennä varsinaiseen asiaan. Ja meillähän on ensimmäisenä sitten Ketomäen Ville aiheella sähkön käyttö nykyisissä maatalouskoneissa. Ole hyvä. Kiitos. Eikä Ketomäen Ville, koulutuskuntayhtymä SEDUlla, maatalousteknologian opettaja. Ja tosiaan nyt vähän tätä nykyisistä koneista, että miten sitä sähköä nyt hyödynnetään. Totta kai me tiedetään, että perinteisesti ihan sähkö on vähän hyödynnetty apujärjestelmistä, eli kun polttomoottori yrittää voimansiirtoa, niin siinä sivussa sitten latausgeneraattori jo tuotetaan se sähköä. Ja se sitten käytetään erilaisiin esimerkiksi muiden järjestelmien ohjaukseen, esimerkiksi hydrauliikkaventtiilien ohjaukseen, käynnistysjärjestelmiin, valo-ohjattuisakin tiedon siirtoon. Ja käytännössä sähköä ei juurikaan kovin paljon ole hyödynnetty voimansiirrossa. Se on vasta pikkuhiljaa tulossa. Ja voimansiirrothan muuten tiedettä hyvinkin perustuu mekaanisiin ja hydraulisiin voimansiirtoihin, eli öljyn virtauksiin siirretään kohteesta toiseen toimilaitteelle pumpun ja retkun avulla. Tai sitten ihan hihnoilla ketjuilla ja akseleilla. Sähkökomponentit on kuitenkin hyvin paljon kehittyneitä ja niillä kyetään korvaamaan näitä voimansiirtolinjoja. Ja tällä tavoin voidaan jopa yksinkertaistaa niitä rakenteita, voidaan saada niitä tällaisia mahdollisuuksia toteuttaa niitä hyvinkin helpostikin. Ja se muuttaa sitten tätä voimansiirtolinjoja siinä tapauksessa, että sinne tuo niin kuin sähkömoottorit yhdistetään joko suoraan hydrauliikkapumppuihin taikka pyörän akseleihin tai napoihin suoraan. Ja mitenpähän näitä nyt on hyödynnetty näissä tuotantoeläinten rakennuksissa? Eli tarkoituksena on tosiaan keventää sitä työtä ja sillä tavalla myös helpottaa sitä työpanoksen käyttöä, että se ei vaatisi niin paljon
että voisi päästä helpommallakin, saisi vapaa-aikaa. Ja yleisempiä tällaisia kohteitahan on tietysti esimerkiksi rehuseosten valmistuksen jakaminen, kannanpoistot, kuivitus ja tietysti lypsytyö. Tuossa liikkuvassa kalustossa, niin se on vasta hyvin alkutekijöissä. Muutamia sovelluksia on jo käytössä markkinoille tullut. Näitähän on esimerkiksi kuorman puolen koneissa. Jonkin verran on tietysti hybriditekniikan kannalta tullut kaivinkoneisiin esimerkiksi näitä sovelluksia. Traktoripuolesta, missä tuolemaan vähän myöhemmin toisessa esityksessä, niin siellä on vasta hyvinkin alussa tämä kaikki. Siinä on muutamia teknisiä haasteita, ja ehkä suurin haaste siinä on tämä, että traktoreita vaaditaan hyvin paljon sitä huipputehoa koko ajan, mikä tekee myös niin kuin hybridirakenteista haasteellisia. Ja tietysti se, että paiko saa sitä energiaa joukkoon, varsinkin kun on kaukana latauspisteistä. Mutta kysykää toki, keskeyttäkää, jos tuo sellaisia tilanteita. Okei, tuossa on tuollainen hyvin karkea kuva tässä sähköisessä voimaisen rakenteessa periaatteisesti. Eli jossakin se energia täytyy saada. Sähkön syöttö voidaan toteuttaa jopa suoraan käytännössä, ei kaapelilla, taikka se voi perustua siihen, että se energia on aina mukana, eli akkukäyttöiseen rakenteeseen. Ja riippuen sitten siitä, millä tavalla se syötään, niin onko se sitten vaihtosähköä tai tasasähköä, niin se pitää sitten vielä käsitellä. Ja tässä varis on sitten tällainen ohjaus tälle sähkölle, ennen kuin se syötetään sinne varsinaiseen kohteeseen, eli sille sähkömoottorille, joka viittaa sen liikkeessä. Ja siellä tällaisia tekijöitä on taajuusmuuttaja, joissa pohjastustaan tekemään vaikka inverteri tuolla, joka muuttaa taas sähkön muotoa. Ja sitten riippuen siitä niin kuin sähkömoottorista yleensäkin, että tarvitaanko se sitten muuasta ohjassa, eli tuo ankkurijännitteen säätö. Eli sinänsähän tuohon väliin tuo sitten johdotukset, mutta periaatteisena ajatuksena, että tuotava se niin kuin siirtyy siitä sähkökemiallisesta muodosta sitten liikkeeksi. No, tietysti on olemassa myös ja siis hybridirakenteissa sellaista, että voidaan tiettyjä liikkeitä, esimerkiksi hidastusliikkeitä, sitten käytännössä muuttaa uudestaan sähköenergiaksi. Eli tällöin tuo sähkömoottori tuova toimii generaattorimuodossa ja syöttää se sähköä takaisinpäin. Ja tällöinhän se, jos on akkujärjestelmä, minkä se sähkövarasto on, tai kondensaattori, jonka se varataan, niin kyetään ottamaan talteen. Ja sitä kautta sitten uudestaan purkamaan se käyttöön. Niitä on joitakin sovelluksia kaivinkonepuolella, mitä käytetään esimerkiksi puomisteluliikkeissä, jota on tietyssä kohtaa. Ja sitten käytetään vaunun kiivityksessä, kun ylävaunu kääntyy, niin voidaan sillä tavalla tehostaa ja hyödyntää sitä energiaa uudestansa. Okei, tuosta energian syötöstä. Jos meillä on suora syöttö koneissa, niin tällöin siinä täytyy olla jopa kaapeli, joka kulkaa sen mukana, taikka että vehujakovaunussa yleensä on tai ruokkirokoteissa, siellä on nykyisemmin virtakisto. Tuo
Tällöinhän se koneen tällainen alue on rajoitettu. Sen työalue on aina tietty alue. Se on suunniteltu, että se juurikaan voi hirvittää sen muuttaa. Ja niitä voidaan pidentää, mutta silloin pitää tosiaan varmistaa viran käyttö. Ja tällaisissa järjestelmissä niin niissä ei pääsääntöisesti ole mitään voimansiirtoon liittyvää muuta varsinaisesti niin kuin järjestelmää, eikä kaikki tuo suoraan täältä suoraan viran syötöstä. Ja se muunnetaan sitten aina kohteen mukaan sopivalle jännitetasolle. Sitä voidaan tietysti niin kuin sitten muuntaa noilla tasausmuuntimella tai taajuusmuuntimella tuolla. Ja tuossa on nyt niin kuin tuollainen periaatteellinen kuva yhdestä luokkirobotista, siis poikkileikkauskuva siitä kiskosta. Se kisko kulkoo noin 30 sentin etäisyydellä siitä itse kuitin kiskosta. Ja sieltä sitten käytännössä harjaksilla ottaa tuon sähkön. Tuossa näkyy itse asiassa kytkentä puolet, kuinka ne sitä kytketään tuo koinvaiheinen sähkö tuonne. Eikä siellä on noin 400 volttia kulkoo tuossa kiskossa eri alueella. Se on eristetty, te että saa sitä sähköiskua, mutta tietysti se on maassa hyvin suojattu. En kuitenkaan nyt suosittele sinne mitään työkalun työntämistä. Totta kai se sähköisku sieltä tulee siinä tapauksessa. Se on maassa on hyvin suojattu ja maadoitettu. Mutta ei nyt välttämättä kannata kyllä ainakaan mitään painepesua kohdistaa tänne. Eikä voisi periaatteessa verrata tällaista rakennetta siksi näihin sähköjuniin. Eikä tiettyä rataa kuljetaan kiskoa pitkin ja sähkö sitten syötään sitä mukaan, kun se tarvitaan. Ja tällöinhän nämä koneet tarttuu aina sen tietyn kulkuväylänsä. Sitä ei juurikaan ole kovin helppo muuttaa, eikä pitää tehdä aika suuriakin rakenteisia muutoksia, että niitä kulkuväyliä voidaan sitten rakentaa lisää, että saadaan sieltä niin kuin uutta työaluetta, jos halutaan muuttaa. Siinä suhteessa tällainen suorasyöttö on niin kuin hankala ja vähän rajoittava, mutta se energiansaanti on jatkuvaa. Eli ei tarvitse murehtia latauksista ja sinänsä se toimintavarmuus on koko ajan käytettävissä. Eli työtehoisesti niin kuin hyvä. Voisi ajatella. Teillä löytyy tällaisia kotoa tai työsopimuspaikalla ollut. Joo. Okei. Sitten on se toinen versio, joka antaa jo huomattavasti enemmän joustavuutta. Eli varataan akustoon se sähkövirtaa. No, siinähän tuo heti tällainen niin kuin haaste, eli se tehollinen työaika vähenee ja latausajassa. Ja nyt riippuen siitä latausaseman tehosta, onko se joku pikalaturi, kuinka nopeasti kykenee se lataamaan tämän akun, niin siellä saattaa olla esimerkiksi jollakin konetyypeillä, että se lataa 40 minuutissa 80% akun tehonsa täyteen. Eli se on hyvin nopeasti käytettävissä. Mutta siinä kuitenkin näyttää, kun sähköä toivaa sähkökemiallisesti, niin akun rakenteessa on tällainen hassu juttu. Eli se lataus hidastuu sen jälkeen, kun se saavuttaa tietyn lataustason, eli varausta on joku 80-90%, niin se hidastuu huomattavasti. Ne viimeiset prosentit on todella hitaita varata. Ja tämän vuoksi niin se ottaa hyvin paljon aikaa.
Toisaalta joissakin akuissa on ollut aikaisemmin tällaisia muistioivimiöitä, eli kun niitä on varattu tiettyyn varauspisteeseen, niin ne on alkanut muistaa ja se on käytännössä kapasiteetti vähitellen alkanut pienentyä. Uusimmat akut litium-ionisilla ei pitäisi olla käytännössä tuota muistiominaisuutta. Mutta joka tapauksessa, kun jo näissä suosituksissa on kuitenkin, että ne pitää täyteen ladata ja olla yöpitolatureissa. Ja sitten taas jo koneilla, joilla ei ole tällaisia latausasemia, puhutaan se pienkuorma-ajasta, niin on suositella, että ne kerran kuukaudessa varattaisiin täyteen. Ja se tarkoittaa pidempää silloin seisokkiaikaa. Näissä osassa robotteja, esimerkiksi pehun työntöistä tai lantakoneissa, joka kulkoo sitä omaa ohjelmoitua aluettansa, niin on ohjelmallisesti asetettu taas sellainen, että ne lataa itse itsensä ja ne väijät lataa sen pitemmän ajan siellä. Eli se on sitä akun kunnostuslatausta. Ja niin kuin tuossa on nyt hahmoteltu, mitä koneet valmistajat on ilmoittanut, niin 5-8 tuntia on latausajat tällä koneella. Ja tällä siitä tuo työajaksi kuitenkin aika hyvin. Mutta tässä on pikku ongelma. Arvatteko mikä? Hiilileikkaus. Se riippuu työtehtävistä. Paljonko tarvitaan energiaa työtehtävän tekemiseen? Jos on raskaita töitä, niin akuston energiaa tarvitaan enemmän. Ja tällöin tuo työaika lyhenee huomattavasti. Se on myös riippuvainen keveistä. Eli akuston tehoa voidaan saada vähemmän irti lämpimissä olosuhteissa ja kylmissä olosuhteissa. Jolloin nuo työajat saattaa olla sitten lyhyempiä. Joissakin koneissa nämä asiat on ratkaistu sillä, että on tehty akkuihin käytännössä vaihtopaketteja. Ne vaihtaa akkua kesken työpäivää. Se on tällainen ratkaisu. Toiset taas pyrkii siihen, että pikalaturiratkaisulla tai akuston kokoa kasvattamalla. Tuossa on nyt sitten luoteltu tällaisia muutamia, joita nyt on niin kuin yleisemmin käytössä näissä maatalouskoneissa olevia akkuja. Ja siinä on nyt tosiaan 3 niitä lueteltu. Ja kannattaa ottaa huomioon, että akkuteknologia kehittyy kovaa vauhtia. On olemassa monenlaisia akkutyyppiä ja niiden rakennemateriaaleja, joten nämä tyypit vanhentuvat hyvin nopeasti. Ja siihen tämä sähköisten koneiden niin kuin kehitys oikeastaan perustuukin, että saadaan sellainen akku, joka kykenee varaamaan paljon energiaa, luovuttamaan sen nopeasti ja kestämään tällaisia purkauskertoja hyvin useasti, eli sillä on pitkä ikä. Ja että se olisi kevyt. Tässä on hahmoteltu näiden 3 akun, lyijy, litium-ioni ja litium-rautafosforiakun käytännössä tehotiheyttä suhteessa sen akun painoon. Huomaatte, että lyijyakku, joka on se perinteinen akku, niin siellä vähän vaihtelua tuo, niin kuin muiski, tämä tehon tiheys, mutta se on yleensä riippuen akun valmistajista tuo 25-40 wattia tuntia per kilossa. Eli jotta sinne saadaan tarpeeksi sähköenergiaa joukkoon, niin pitää olla iso ja painava lyijyakusto.
jossa energiassa on paljon. Se on nestemäisten polttoaineiden yksi parhaimmassa puolessa, mitä on vaikea korvata. Eli ne on erittäin energiatiheitä ja helposti siivettäviä. Me saatte 100 litraa niin todella paljon käytännössä energiaa joukkoon. Sen vuoksi traktorit esimerkiksi pystyy olemaan epätaloudellisia. Dieselmoottori hukkaa suurimman osan polttoaineesta lämpöä, jäähdytykseen ja kitkaa sitä energiasta. Ja niin kuin huomaatte, tuossa latauskerta tarkoittaneet nyt sitten sitä. Tämä on ajateltu erään lähteen mukaan noin, että sitä puretaan sen 80% käytännössä ja se laitetaan uudestansa. Niin y-jakku on yhtikäisin näistä. Sen jälkeen litium-ioni on jo parantanut huomattavasti tilannetta. Ja litium-lauta fosfori-akku, niin se kestää vieläkin enemmän. Ja nyt tuo litium-lauta fosfori-akku, niin ainakin viimeisimmässä Saiva Kingin paperirehuvaunussa oli siirretty tähän akkutyyppiin. Ja siellä tosin valmistaja mainosti, että se käytännössä kestää 3000-5000 latauskertaa. Se riippuu nyt sitten siitä hyvin paljon, että kuinka paljon siitä akusta puretaan. Puhutaan syväpurkauksesta. Eli paljotetaan sähköä ulos. Se on mitoitettu sen mukaan, että se riittäisi 5 käytännössä sekoitukseen ja jakoon se energiamäärä. No, siinä tuo on sitten vielä sellainenkin juttu, että akut ei hirvittävästi tykkää noista niin kutsutusta syvypurkauksista, eli että nyt todella niin kuin puvettaisiin tyhjiä. Se jossain määrin alkaa käytännössä lyhentäjien elinikää ja se uusimistarve tuo nopeampaa vastaan. Ja osa valmistajista suoraan sanookin, että te ette saa tuota täyttä työtehoa millään. Mutta se tuo vasta siellä käyttöjekirjassa, kun ohjastaa sitä käyttöä. Tuossa, mitä katselin näitä koneita, niin noiden akkujen jännitetasot on 24 vajaan 100 volttia. Ja ne energiamäärät, mitä siellä kulkoo mukana, niin 100 vajaan sen 800 amperituntia. Eli ei nyt vielä kovin isoja ole kuiteskaan. Mutta paljon siellä sähköä kulkoo näissä isommissa vehkeissä. Tässä on käytännössä yhdestä tällaisesta ytymjenoakilla toimivasta koneesta. Muistaakseni tuota tämän EAN tuo EU-työn, niin hyvä kuvaa sitä haastetta. Eli te näette tuosta, että vaikka meillä on käytössä 100% se akun tehosta, niin se käytännössä tässäkin tapahtuu, että tuo 30% asti pystyy sen purkamaan. Sen jälkeen siellä tuo automatiikka iskee päälle ja pysäyttää tuon koneen. Parhaisimmissa pienkuormaajissa, joka käyttää sähköä, niin siellä suositeltiin lämpimästi, että akun varaustasoa voidaan purkaa vain 50% saakka. Sen jälkeen pitää laittaa piuhan päähän, varata se. Johtuen siitä, koska ne on y-akuisia, niin ne vanheni huomattavasti nopeampaa. Ja se tiedostettiin tosiaan ja tiedostetaan, että se varaustaso on heikompi
mitä tyhjemmäksi se vetää. Ja tosiaan niin kuin huomaatte, että sitten kun se vetää aivan tuonne loppuun asti tuon varaustason, niin sen jälkeen sitten tämä voi tehdä tekemään erikoisaturio lataamaan, jos akku ottaa vastaan. Varmasti ottaa koulunkin vehkeessä tuu vastaan niitä, että nykyiset akut, niin kun ne tyhjentyy, niin jossakin vaiheessa ne ei enää sitten ota mitään vastaan millään laturilla. Eli se ei enää niin kuin toimi. Ja tosiaan näissä akuissa on sen verran vielä, niin kuin oli puhetta noista lämpötilavaihtelusta, niin niillä on tällaiset suosituslämpötilat, jossa ne parhaimman toimii, jos energia on käytettävissä, ja hyvin nopeasti sitten se käytännössä heikkenee se akkujen suorituskyky siellä, vai joko ne pystyy luovuttamaan sitä sähkövirtaa näille. Lisäksi tuo akkujen lataaminen sitten niin ei juurikaan onnistu, jos nuo lämpötilat siellä on hyvinkin, sanotaanko, näiden suositusten ylittämeneviä tai avittavia. Eli tuossa on esimerkiksi Avantin E5:n suositus, eli se pitäisi olla se akkunesteen lämpötila, kun sitä mitataan, niin pysyä tuon plus 10 ja alle 35 asteen tilassa. Tarkoittaa ne silloin sitä, että kone kannattaa ainakin säilyttää tuolla lämpimissä tiloissa, varsinkin talviaikoina, että se akkune siellä pysyy lämpimänä. Näissä uudemmissa koneissa on kyllä sitten, että piuhan päähän, niin ne ei lataa akkua, vaan ne antaa lämmittää sitä. Ja kun se akun lämpötila saavuttaa sen vivion ja sen tavoitteen lämpötilan, niin sen jälkeen se latausreaktorissa käyntiin. Huonontaako se akun varauskykyä, jos lataa liian kylmää tai liian lämmintä akkua? Joo, jos liian lämmintä akkua varaa, niin se todennäköisesti hepottaa sen mahdollisuutta, että siinä tuo niin kuin vahingoittuu ja sillä tavalla siinä saattaa räjähdysvaara ja kiehuu. Eikä lämmintä akkua ei missään tapauksessa pidä ladata. Kylmä akku, niin se ei ota sitä vastaan ja se saattaa olla huonommassa tapauksessa, niin kun se on vedätetty tyhjiin, niin se on jäätynyt. Ja myös tällöin varsinkin lyijyakulla syntyy sitä elektroniikkanesteessä vetykaasua hyvinkin voimakkaasti ja saattaa olla todellakin räjähdysherkkä myös. Kyllä ne myös tosiaan, niin tämä on niitä syitä, minkä takia sitä estetään, että se ei voitaisiin ladata. Ja sitä pitää huomioida. Se jäi tosiaan sanomatta näistä akuista, että lyijyakkuhan on tietysti haasteinen siinä, että se vaatii sitä ylläpitoa ja huoltoa. Ja siksi Sajokingillä on suositus, että jokaisen latauskevan aikana pitää nestettä lisätä sinne tässä varhaisemmassa versiossa. Eli akkunessa, että pitää tarkkailla. Litiumionjakut on huoltovapaita, kunhan huolehditaan niistä, että ne pysyy puhtaina ja pidetään tätä ylläpitolatausta. Ja ylläpitolaturin käyttö on hyvä juttu. Ja sitten tosiaan teknisen puolella vielä riippuen sitten siitä, että käytetäänkö se suoraa sähköä vai sitten tasasähköä siellä, niin on joko oikosukumoottorit käytössä tai tasasähkömoottorit. Ja hyvin pitkälti ne on kestomagnetoituja navoltansa ja hiiliharjattomia. Tämän vuoksi ne on erittäin kestäviä, mutta kyllä niihinkin sitten tosiaan vaihtamista tuloa. Tuolon puolesta käytännössä se on sitä
puhdistamista. Ja tietysti kun nämä olosuhteet on sellaisia, että sitä pölyä kertyy niihin ja mahdollisesti myös kosteuden vaihtelun myötä se muodostaa kerroksen, niin ne puhdistus on siinä mielessä, että poistetaan se pölykerros sieltä päältä, niin ainakin varmistaa sitä, että siinä ei ole mitään palavaa materiaalia. Kun sähköä syötetään sähkömoottoriin, niin se muuttaa osan siitä energiasta lämmöksi, ja joka säteilee sitten siihen johtuu tähän ulkokuoreen, ja sitä mukaan saattaa sitten olla palovaarallinen jossain kohtaa. Ja oikosulkumoottoria tosiaan ohjataan tuolla taajuusmuuttajalla. Ja muuten on tuo ankkurijännitteen säätö sitten tällä sähköpuolella. No, näin viimeisenä kohtana sitten, että mitä etuja ja haittoja. Käytännössä nuo sähkökäyttöiset vehkeet on energiataloudellisempia, jos verrataan niitä suoraan niin polttomoottoriratkaisuun. Polttomoottorihan pitää olla jatkuvasti käynnissä, että se on voimaa käytettävissä hyvin nopeasti. Ja tällöin kuluttaa polttoainetta siihen pitkään millään pitämiseen. Sitä ei yhtään mitään. Sähkömoottori on täysin nollassa, se ei tarvita, se ei kuluta sähköä mihinkään. Ja se on heti tasaisesti käytössä, kun sitä aletaan käyttää. Eikä siinä mielessä voisi tehokkaammin käyttää. Esimerkiksi, niin kuin sanoin, niin se dieselmoottorin tuo käytännössä kyky muuntaa polttoenergiaa, niin sen hyötysuhde on nykyisellä moottorilla 40–42% riippuen siitä, että miten se on niin kuin optimoitu siellä. Sähkömoottorien hyötysuhde on 80–90%. Se on huomattavasti tehokkaampia. Lisäksi, mikä hienoa on näissä, että kun koneet muuttuu sähköä käyviksi, niin puutotyöt vähenee huomattavasti. Siellä ei tarvitse moottoriöljyjä esimerkiksi, eikä suodattimia tähän suhteen, eikä se vähentää tällaista huon tarvetta ja yksinkertaista. Mutta mekaanista kulumistahan tapahtuu aina. Mikään ei sitä niin kuin voi poistaa. Eikä edelleen joudutaan vaihtaa laakereita, komponenttia. Ja sitten todennäköisesti myös akkujen paikkaa joudutaan vaihtaa, jos on sarjakytkettyjä akkuja, laitettu 12 voltin akkua, niin ne pitää vaihtaa paikkoja, johtuu sitten siitä, että sen sisäinen potentiaalienergia, mikä siellä on se jännite, niin tasaantuu. Mutta ne kuusien asiaa. Sitten tietysti tässä huono puoli on se, että jakut on arvokkaita. Ja sitten kun se vaihdontilanne tuo, niin ne voi olla tosi hankalia, koska se on massaa siellä ja painoa. Ja sitten jos se valvioituu, niin se koneen siirtäminen ilman akkuja on tosi hankalaa. Niin, hyvä kysymys. Rehellisesti sanottuna en ole löytänyt sellaista tietoa vielä, mitä ne mahtaa maksaa, mutta arvokkaitahan ne on. Se on itse asiassa akkuhan on käytännössä kaikkein arvokkain esimerkiksi komponentti valmistaa näissä koneissa. Sitten tässä on tuo, että kun on näitä huoltokohteita, jos on sähköä, niin siellä on aika isoja sähkövirtoja ja jännitteitä varastoutuna, niin ei ole tee se itse henkilölle enää. Eli kyllä siellä on pakko käyttää ammattilaista.
jossakin kohteissa. Ne on hyvin suojattuja, mutta se sähköiskuvaara ja se energiamäärä, mikä siellä on mahdollisesti, niin sähköjärjestelmiin ei sinänsä pidä mennä koskemaan, varsinkin kun puhutaan voimansiirron osuudesta. Se, mikä on tietysti haasteellinen, on niin kuin polttomattipuolellakin, eli nuo palovaarat. Kyllähän niitä syntyy joka tapauksessa. Ja se, mikä on huomattu, niin kun käytetään näitä litiumioniakkuja, eli jos ne akut vaurioituu, eli sanotaan nyt, että tuo ulkopuolinen törmäys koneeseen ja se akun kuori siitä rikkoutuu, niin se reagoi erittäin voimakkaasti kosteuden kanssa. Ja palaessansa se purkaa koko energiansa, se on räjähdyksenomainen palo, ja se tuottaa itse sen hapen siinä samalla, lämmön ja sen polttoaineen, niin on erittäin vaikea sammuttaa. Joku sammutusohje esimerkiksi sähköautolle oli, että sinne pitäisi niin kuin niihin akkuihin kohdistaa käytännössä 20-30 000 litraa vettä, että sen saa tukahtumaan. Eli se pitää huomioida. On tietysti tehty sellaisia konsepteja, että kun niitä akkurakenteita on tehty, niin niiden ympärillä on sammutusneste, eikö jos siellä tapahtuu jonkun kennon vaurioituminen, se ei aloita sitä paloa, vaan se sammutusneste siellä sisäisesti sammuttaa sen, tukahduttaa, että se on niin kuin ketjureaktiossa palamaan. Mutta käytännössä edelleen se palovaara on näissäkin koneissa. Sellaista rakennetta ei ole vielä tehtykään. Joo. Tuo itse asiassa Tervan on enemmän kokemusta niin kuin autopuolelta. Minun on todettu, että 10 vuoden ajonkin jälkeen niiden akkujen tuo varauskapasiteetti on vielä 80% siitä, mitä se oli, niin kuin, kun se otettiin uutena. Eikä kyllä on kohtuu pitkä, mutta se on aina riippuvainen siitä käyttäjästä ja käyttökohteesta, käyttötavoista. Jos sitä akkua puretaan niin kuin raskaasti sinne aina lähelle nollaa, niin se huomattavasti nopeampaa alkaa sitten se varauskyky siellä heiketä. Jos sitä taas niin kuin yritetään, että sitä ei niin paljon ajettaisi lähelle nollaa, niin se kestää se akun ikä pitempään. Siinä ei ole mitään tällaista niin sanotusti yksiselitteistä vastausta, mutta esimerkiksi vyyjakulla on joku 3-4 vuotta. No kiitos. Siinä oli mun puheeni ja esitelmäni. Onko vielä kysyttävää? Itse asiassa oikein hyvä näkemys. Eli tässä on nykyisten akkujen ongelma. Eli tarvitaan harvinaisia maametalleja. Ja tämä on se, mitä halutaan ratkaista siinä akkuteknologian kehityksessä. Me ollaan erittäin riippuvaisia hyvin monesta mineraalista, joka on myös niin kuin ehkä tiedettä strateginen asia. Kiinassa tulee paljon tällaisia harvinaisia maametalleja. Eurooppa haluaa itse käytännössä varautua siihen ja tämän vuoksi yritetään helpottaa kaivosten perustamista. Lisäksi tietysti kierrättää nykyisiä, mitä on tehty, eikä se kiertotalouden puolesta. Mutta ne on niitä asioita, missä esimerkiksi tutkimus tällä hetkellä painii todella ujasti, että saadaan tehtyä sellaisia akkurakenteita, jotka olisi niin kuin
helpommin uusittavissa ja saatavissa helpommin niitä materiaaleja. Mutta oot ihan oikeassa. Se on haaste. Kiitos. Kiitos. Joo, tervehdys vaan. Ja se Juha ja tosiaan lähtöisin on metsä maitotilalta tuolta Etelä-Savosta. Tila on ollut kyllä viimeiset reilu 20 vuotta, niin sitten metsätilanne. Ja tämä paikka on ihan harvinaisen tuttu meikäläisille. Reilu 30 vuotta on ollut tämän firman palveluksessa eri rooleissa. Eli tuli Ilmajoelle vuonna 1988. Ja nyt tällä hetkellä teen niin kuin energia-, metsä-, kasvinviljelyteknologia-asioissa niin kuin lehtoraattia ja opetusta tuolla TKI:nä hankkeessa SEAMKissa. Ja tämä on aika mielenkiintoinen tämä meidän päivä nyt, kun mietitään maataloutta ja maatilotyyppejä, koska ne eroavat aika paljon toisistaan sitten tuo energian käytön profiilin suhteen, eli mitä energiaa käytetään eniten ja mitä lajia sitten vaan vähemmän. Tästä kuvasta näette, että tuo päivän teema on tuo vihreä palkki. Et jos otetaan tuommoinen energiaintensiivisin maatalouden tuotantomuoto, niin kyllä se tuo broilerin siipikarjatalous on. Et siinä lämpöä käytetään valtavan paljon. Myös sikatalous tarvii lämpöä, mutta sitten yllättävän paljon tarvii nämä kaksi kotieläin tuotannon muotoa myös sähköä. Noin keskimäärin. Mutta tuosta, jos saatte jotain skaalaa vähän kokonaisenergian käyttöön, niin otin tuohon esille. Et siipikarjataloudessa, jos otetaan tuommoinen tyypillinen kasvattamo, niin se on noin 300-400 megawattituntia vuodessa, ja sähköä menee sitten noin 60 megawattituntia. Mutta sitten jos vedetään esimerkiksi viiva tuohon maidon tuotantoon, niin siellä onkin sitten tuo viljely, eli tuo nestepolttoaineet ja sähkö, laiteenergia, kotieläinrakennus. Se on se juttu, johon uppoo niinku paukkuja, kun hankitaan energiaa tuotantoon. No joo, kasvituotanto varmaan on aika selvä useimmille etukäteenkin, että siellä niitä nestepolttoaineita käytetään, ja se on harvinaisen hankala ehkä korvata sähkötyökoneella, ainakaan kovin nopealla aikataululla. Tekniikkaa ja tutkimusta on paljon tehty tuolla alalla, ja niin kuin tuo Ville-esityksessäkin tuli esille, niin nämä akkukäyttöiset työkoneet, niin ne hakee niin kuin rooliaa vielä jonkun verran. No joo, tuosta sitten eteenpäin. Tuo äskeisen yhteenvedon oli tavallaan, otin tuolta muistaakseni, se oli 16-17 vuoden ProAgrian teettämistä tilakohtaisista energiasuunnitelmista yhteenvetotietoja. Ja nyt mä oon teettänyt vuodesta 16 lähtien, niin se onkin agrologiopiskelijoilla, niin energiakurssin osana niin energiasuunnitelma todelliselle maatilalle. Ja mä otin taas nyt otoksen, mahdollisimman tuoreen otoksen näitä tiloja, mitä meidän porukka on tehnyt kakkosvuoden opintoina vuonna 2020-2022, eli kolmen vuoden otantana. Mä nyt otin sieltä sellaiset tyyppiesimerkit ja vähän erilaisia tilatyyppejä mahdollisimman paljon porukoiden tekemistä energiasuunnitelmista. Eli tehtävänä heillä on tosiaan, niin kuin tuossa on todettu, niin selvittää nuo maatilan energiavirrat, ja toisekseen, mistä sitä energiaa tuotetaan, miten saadaan, onko oma energiatuotanto, ja sitten selvitetään vielä energiatehokkuus. Et se on se tärkeä juttu, eli tuotantopanosta verraten selvitetään se kilowattituntien määrä. Eli kilowattitunnit on mulla tässä koko tehtävässä se yhteinen yksikkö, koska on helppo muuttaa nuo nestepolttoaineet ja kiinteäkin kilowattitunneiksi. Ja samoin lämpö helppo muuttaa kilowattitunneiksi.
sillä me ollaan tässä tehtävässä pelattu. Ja tässä on tosiaan ollut myöskin tämä sähkönkäyttö niin kuin osa selvityksen kohteen. Mutta noin tyypillisesti niin kuin maitotilalla maitolitraa, maitokiloa kohde, kilowattitunnit ja niin edelleen. Viljatonnia kohde tai viljakiloa kohde. Sitä mä oon nyt tässä käyttänyt. Ja te näette tuota pienellä piperyksellä nuo 22 tilaa. Et suurin osa niistä nyt oli maitotiloja. Eli ehkä semmoinen keskimääräinen maatilahan Suomessa käyttää, joka on noin semmoinen 40-50 hehtaaria oleva vajaa, no lypsyasemallinen ehkä tila maitotilana. Niin tuota, se käyttää noin 50 megawattituntia vuodessa energiaa kiinteänä, sitten sähköä 50 ja sitten tuota, nestepolttoaineena noin 50 megawattituntia. Tosiaan se lämpöenergia on se onnistus se kiinteän polttoaineen kohde. Eli noin 150 megawattituntia vuodessa. Mutta tota, nämä tilat niin on hyvin erilaisia. Tässä ei tämä olla, no yksi tila on ehkä lähellä keskiarvoa energiankäytöltään. Eli tuossa tässä nyt on sähkönkäyttö, niin mulla ei ole nyt lukuja tuossa kokonaisenergiasta. Eli katsotaan pelkästään nyt sitä sähköä. Se on noin kolmasosa keskiarvotilalla kaikesta. No, aloitetaan maidon tuotantotiloista, eli itsellekin tutuin laji noin vanhasta historiasta. Niin tuossa on tavanomaisen maidon tuotannon keskimääräinen suora energiankulutus tuolla sinisellä palkilla. Eli tuota, se on maitotonnia kohden noin semmoinen 250 kilowattituntia. Ja tota, sitten on vielä nuo lajit tehokas ja luomu. Ja ne on päässyt niin kuin alle puolet suorasta energiasta tuohon. Ja sähköhän on nyt osa tota, maitotilojenkin käyttämään suoraa energiaa. Se on sitä laiteenergiaa siellä navetassa. Robotit lypsyy ja mahdollisesti ruokintaa lannan poista. Siinä sitä ehkä tyypillisesti. Niin jos tuosta nyt otetaan näistä keistiloista 9, tässä oli 9 maitotilaa, niin tuota, se suora energia tosiaan kokonaisuudessaan oli tuo, nyt mä lasken sen maitokiloa kohden, niin 0,25 kilowattituntia ProAgria, tosiaan todellisten yritysten tekemien energiasuunnitelmien pohjalta. Ja nämä meidän harjoituskeissit, niin 9 jakaantui sillä, että siinä näytti vain 8 palluraa, mutta siellä muistaakseni olikohan siellä tuo palluraa. Näitä oli 2 kappaletta just samalla kriteerillä, että X-akselilla on eläinmäärä ja Y-akselilla on sitten sähkön kulutus kilowattituntia. Ja mä otin tässä litraa kohde. Se oli meillä se toinen optio, mutta ne nyt on aika likellä toisiaan. Kilo ja litra tuossa, että se ei hirveästi vaikuta suuruusluokkiin. Tässä erottuu nyt, en tiedä näettekö te täältä, täällä nämä 200 plus eläinmäärät. Nämä on 2 robotin maitotiloja. Ja niissä on siis päästy tuonne tuommoiseen keskiarvoiseen 0,1 kilowattituntia per maitolitra. Sitten tuota, tässä keskellä on pari, tuosta näette noin 150 välillä, onko tämä 140 ja 150 oli eläinmäärä, niin se on 1 robotin maitotilat. Niin tuo toinen näistä 1 robotin maitotiloista, niin siellä on yllättävän iso energiankulutus on ollut per tuotettu maitolitra. Eli mennään jopa tuonne melkein 0,2. Ja se on varmaan sitten, kun lisätään se viljely, hei, isohko, nafta, nestepolttoainetarve, energia, suora energian tarpeena maitotiloihin, rehuihin ja muihin, niin tuota, toi paukkuu varmaan aika korkealle yli tuon ProAgrian kokonaissuora energian. Mutta tuota, tämmöisiä eroja. Ja sitten noin 4 muuta pallukkaa pienemmällä eläinmäärällä täällä, niin nämä on niin kuin yksi asema tiloja. Eli tuommoinen selitys
Itse asiassa taisi olla tosiaan kolme. Kolme oli noita yhden robotin tiloja. Tuossa on keskimmäiset määrät. Tuolla oikealla laidalla tosiaan kahden robotin tiloja. Kolmen robotin tiloja tässä ei ollut yhtään sotanassa. Eli kaiken kaikkiaan, niin siis tuossa nyt ei täällä näkyä kaikki tekstit. No, ruokintaratkaisu tärkeässä roolissa, joo. Mutta toki niin, kahvipöytäkeskustelussa käytiin just läpi noilla lypsyroboteillakin on eroja energiankulutuksessa. Ja sitten toiseksi se tuo ruokintaratkaisu, että taisi olla, että näillä asematiloilla käytettiin, varsinkin tuolla tilalla käytettiin todella paljon, siis niin kuin traktoria rehujaossa, lannan poistossa. Niin se selittää, että on sähkön käytön vähäisyyden per tuotettu maitolitra. Eli tilat on hyvin erilaisia tässä. Mihin on investoitu ja katsottu sitten hyvä toimiva systeemi omalle tilalle. Mutta tosiaan tuo lämpimän veden käyttötarvehan on valtava iso, varsinkin oikeastaan maitotilalla yleensäkin, koska tarvitaan pesureihin paljon lämmintä vettä. Mutta roboteissa taaskin on eroja tässä, että kuinka paljon ne tarvitsee sitä lämmintä vettä. Mutta itse lämmitystarvehan on erittäin pieni, eli niin kuin korkeintaan niin kuin oli tässä jollakin tilalla, näistä 9 oli toimistossa oli ilmalämpöpumppu laitettu ja pari tilaa harkittiin, mutta siinä nämä on ollut pihattoja pääosin. Tässä on muuten nämä kaikki oli pihattoja, nämä kaikki 9. Eli tässä nyt ei ole semmoista perinteistä parsinavettaa ollut ollenkaan näistä 9. Kysykää pois, jos tulee mieleen jotakin. Joo. Mä en tiedä, että olisi tehty niin kuin ihan suoralla viivoilla olevaa selvitystä. Tämä olisi kyllä ihan mielenkiintoinen tieto saada, että samalla tiedolla. Ole hyvä. Joo. Tilanteen mukainen, joo. Että sitten niin kuin se eläinten terveydentila vaikuttaa taas tähän. Että niin kuin se on se huono oravan pyörä, että jos niin kuin on ongelmia, niin sitten myöskin energiaa kuluu enemmän. Joo, totta. Mulla ei ole kyllä tietoa, että olisi tehty sillä ihan selkeää vertailua. Että sitten se on vähän varmaan laitevalmistajat, niin. Joo. Tosiaan, mutta se kokonaisenergia tässä sähköosassa, se olisi aika mielenkiintoinen, jos näillä roboteissa. Ja tietysti syklissä vielä, että vaikka niin kuin pitempi jakso, vaikka kuukauden seuranta, niin se aika mielenkiintoinen. Ja vaikka vain eri vuoden aikoina olisi otanta. Jes, muuta mielessä. No sitten kasvinviljelytiloilla, niin tässä on näitä pallukoita, näkyy varmaan huonosti noin numerot, mutta lähdetään isommasta päästä. Siinä on 80 hehtaari viljatila. Ja 40, 35 ja 30. Eli mitä isompi pallukka, niin sitä enemmän hehtaaria. Oikeastaan näistä tuo 80 tilakin ei ihan ollut vielä niin kuin puhdasta kasvillitilaa, niin kuin vähän niin kuin sivutoiminen itse asiassa nämä kaikki. Ehkä huomaatte sen hehtaareistakin, että näin on. Ja sähkön käyttöhän yleensä on todella vähäistä kasvillitilalla. Että se nestepolttoaine on se juttu. Ja ehkä kuivuri, energian käyttö sähkönkin osalta, siis se ohjaus ja se tekniikka siellä, niin siellä on sitten tuli näitä eroja. Mutta todella pientähän tämä on. Eli tuossa jos laskee nyt tuon keskiarvoon joku, niin se on 0,02. Se on noin alta kymmenesosa reilusta suora energia kokonaisuudessaan. Niin laskee hehtaarikohden ja noin 5 000 vilja keskisarolla, niin 5-10% on sähköosuus niin viljatila niin kuin kokonaissuoran energian kulutuksesta. Eli valtavan paljon on sitä kevyttä polttoöljyä. Sille kun me kehitettäisiin joku korvaa jollakin systeemillä, mutta
niin kuin Ville totesi, niin tehoa tarvitaan ja työpäivä on joskus pitkä, kun ruvetaan urakoimaan. Tässä ne on ne haasteet. No joo, tuo oli varmaan selvä. Tämä on semmoinen mixed-systeemi, sitten tämä 1, 2, 3, 4, 5, 6 pallokkaa. Eli tässä oli muistaakseni nyt, ja tuossa oli mainittu, että siinä on yksi pikatila plus kasvillitila, tuo keskimmäinen. Ja tuo skaalan näette, tämä on mielenkiintoisen asteikon laarin tässä ihan piruutta, niin näette tuo eläinmäärä on tuolla projektilalla tietenkin on se suuri. Täällä on projektin mukaan. Oli 50 000. Ja sitten siinä on, sit muut on ihan, nämä on lihakasvatustiloja, paitsi tuo yksi sikatila tuosta välistä. Tuossa niin, oli huomioina myös opiskelijoilla, että ihmettelivät tuolla tilalla, missä on niin 1.2 on tuo lukema tuotettu lihakilo kilowattitunteina. Et silloin kuivurin sähkönkulutus oli suurehko, eli siinä on naudanlihatuotanto plus kasvintuotanto tässäkin tilalla tietenkin tämä homma, niin siellä oli jotain häikkää kuivuudesta. Se oli ilmeisesti vanha ja siihen pitäisi tehdä jotain. No muuthan on aika tasaisia tuossa. Jos nyt vertaa nyt tähän energiatehokkaaseen kaiken kaikkiaan, kun siinä on isot luvut proleistuotannossa, niin pienikin siivu suorassa energiassa on äkkiä sellainen 10 000–20 000 € säästöä vuodessa meinaa. Tänne saadaan siivuteltua vähän pois sähköenergiastakin. Niin on siinä vielä muilla taudallihatiloilla matkaa siivitarien tuotanto sähköenergiatehokkuuteen. Lämpöhän on maksimoitu siltä optimoitu aika monella sillain, että koitetaan katsoa se halvin tapa. Ja tuossa Seinäjoella yksi meiltä valmistunut tuottaja niin sanoi, että omalla hakkeella pääsee ehkä alle 10 megawattitunti 10 €, ostohakkeella 15, joka kuulostaa, aika halvalla lämpöenergian suhteen, mutta sitten puhutaan sähköstä, niin siellä on keinoja näillä tiloilla ollut, aurinkopaneelit on ollut se siipikarjatilojen välitön vastaus siihen. Tarvitaan kesäajalla siihen tuuletukseen laiteenergiaa, niin on laitettu sitten näitä aurinkovoimalokatolle. Tuleeko mieleen? Tämä on tosiaan tämmöinen mixed-porukka ja tuli tuo kuva ja sen takia vähän erilainen kuin elämäärät on, näissä muissa on paljon pienempiä kyllä kuin broiler-tuotannossa. Puhutaan niin kuin, sadoista tai tuhansista, niin toisissa puhutaan sitten 10 000. No nämä jutut on tehty noilla tiloilla tai on suunniteltu ainakin noissa kaikki 22 tilaa. Niin tuo aurinkovoimalla oli jo vajalla 10:llä ja nyt mä katsoin varsinkin ne vuoden 2022, eli viime vuoden keisit, mitä mulla oli mukaan, niin kaikilla oli aurinkovoimalla jo hankittu. Hei. Vuoden 19 tiloissa oli 1:llä vasta. Eli ne on kyllä lisääntynyt kyllä nopeaa. Sitten nämä 2 robotin tilat harkitsi biokaasuvoimalaa, joka nyt on siinä ja siinä rajoilla. No, ainakin lietelantasyötteet kyllä riittää. Sitten biokaasuvoimalahan antaisi myös tähän sähköpuolelle combined heat and power, niin kuin sitä voi säätää biokaasuvoimalassa sitä sähkö- ja lämmön tuotantosuhdetta. Niin se lisäisi myös sähköomavaraisuutta. Tämähän lisää tietenkin sitä. Se toimii vaan, niin kuin tiedetään, hyvin 4 kuukautta vuodessa Suomessa, ehkä 5, jos on hyvä keli kunnolla. Mutta tämä toimii 24/7 sähkön tuotannossa. Lisää omavaraisuutta. Sitten noita muita, niin näette noita halvempia keinoja. Toki halvin keino on ehkä se, että mietitään niitä omia tuotantotapoja ja prosesseja ja mietitään, voiko niissä säästää sähköä, suoraa energiaa. Se on kaikista halvin. Miettii niin kuin uusiksi jonkun prosessi.
No, peltopuolella tässä on tietysti tämä, ei suoraan liity sähkölaitteisiin, mutta suorakylvö versus kyntö. Tämmöisiä tyyppi niin kuin periaatteellisia niin kuin eroja mietitään. Kiitos. Olisiko kysyttävää lopuksi? Siis tai päätä aurinkoon niistä kehnoista ja näistä, niin niistä kuitenkin aika paljon voi saada erityisesti tämä niin kuin, kustannusten pieni alennus ja sillä lailla, että yksikin maatalouden yrittäjä sanoo, että puoleksi vuodeksi saa puoletettua ne sähkökustannukset. Joo, kyllä. Kyllä, tuossa tuo siipikarjatila tuossa noissa keiseissä, niin niillä on nyt sitten noin, oliko joku 30 megawattituntia tuotetaan jo sitä omaa sähköä. Et siinä on, mitoitus on joku 35 kVp voimalalla tällä projektilalla. Heillä oli se isoin noista, mitä oli tehnyt. Taaskin, tällainen skaalavaikutus, kun menee paljon. Hallissa menee sitä lihaa liikevaihtona ja panoksina paljon läpi, niin skaalavaikutus on tässä niin kuin selkeä. Joo. Joo, kyllä. Okei, kiitoksia. Kiitos. Joo. Terve vaan, olen tosiaan Lahden Jori ja toimin tuolla SEAMKilla sitten agroteknologian lehtorin tehtävissä, eli opetushommissa ja vapaa-ajalla tulee sitten toimittua sivutoimisella kasvinviljelytilalla ja sillä lailla oltua kosketuksessa toki alan kanssa ja sillä lailla on ehkä koittanut lähteä vähän niin kuin jossain määrin niistä omista lähtökohdistakin tätä esitystä tekemään, eli vaikka puhun tästä maatalouskoneiden tulevaisuudesta, niin en ole mikään futuristi tai tulevaisuustutkija, eli en pysty eikä nekään varmaan pystyisi antaa semmoista varmaa näkemystä siitä, että mitä tulee tulevaisuudessa tapahtumaan, mutta nämä on ehkä sellaisia alalla toimivan ihmisen huomioita kehityssuunnista. Pienen selvitystyön niin kuin johtopäätöksenä sitten. Ja otin esitykseen mukaan nyt sitten vähän tästä nykytilanteesta. Sitähän nyt periaatteessa Villen esitys jo olikin niin kuin teknisestä näkökulmasta sitä, että mikä se nykytilanne tällä hetkellä on, mutta vielä tähän alkuun myös lyhkäisesti niin kuin siitä, että mistä lähtökohdista nyt sitten tätä tulevaisuutta katsotaan. Tällä hetkellähän se on tilanne se, että varsinkin raskaissa jatkuvissa töissä, niin dieselmoottorihan on se yleisin voimanlähde. Ja esimerkiksi traktorit pellolla, J&E, ja miksei siellä tilallakin sitten, jos on raskaita nostotöitä, niin dieselmoottorilla varustettujahan ne koneet sitten on. Mutta sitten tosiaan tämän sähkön osalta, niin esimerkiksi siellä navettapuolella, niin johdollisia ja johdottomia sähköisiä ratkaisuja ollut jo jonkun aikaa. Hyvin paljon sen johdosta, että kun on tuollainen kiinteä tuotantorakennus, siitä ei tarvitse lähteä niissä prosesseissa mihinkään kovinkaan kauas, niin se pystytään sitten sähköllä suorittamaan. Elikkä, esimerkiksi nyt sitten se kiinteä apesekotin, niin voi sitten olla tällainen, mikä on tökätty seinään, tai sitten joku mattoruokkia tai muu vastaava, niin käytännössä verkkovirralla toimiva laite. No sitten kun on laitteita, missä ei ole johto päässä, niin sittenhän on näitä melko kevyitä töitä, mitä ne sitten suorittaa. Esimerkiksi sitten lantarobotti navetassa, joka nyt sitten lattiassa on raot ja se perustuu siihen, että se tökkii sieltä raapalla sitä lantaa niiden rakojen läpi, että se ei jäisi sinne navetan lattialle enää. Tossakin toki kyllähän silläkin latausasema sitten on, joka on siinä johdon päässä, mutta
periaatteessa se, että se työskentely varsinaisesti on niin kuin akun avulla tapahtuvaa. Eli siinä mielessä niin kuin johdotonta hommaa. Tämä on ollut jo jonkun aikaa, useita vuosia voisi sanoa, että se tilanne. No sitten kun puhutaan niistä niin sanotuista johdottomista ratkaisuista sitten, niin ne työtehtävät, mitä niillä on mahdollista tehdä, niin nehän nyt sitten on tässä aikojen saatossa muuttunut aina vaan raskaammaksi, niin kuin nyt sitten huomataan noista koeajo laitteistakin, että aletaan puhua pienkuormaajista ja pienemmistä kurottajista, mitä niin kuin on mahdollista toteuttaa sitten ilman, että siinä joku johto roikkuu jossain kohtaa. Niin kuin Villen esityksestä tuli ilmi, niin se akkujen toiminta-aika rajoittaa sitä työskentelyä, eli silloin, jos puhutaan akkukäyttöisistä laitteista, niin yleensä se optimaalinen tilanne, mihinkä se tällä hetkellä niin kuin soveltuu, niin sehän nyt on sitten se, että jos meillä on muutama tunti aina sitä tehtävää työtä joka päivä, niin me keretään se hyvin tekemään siinä akkujen sallimassa ajassa, laittaa lataukseen ja sitten taas aloittaa esimerkiksi nyt sitten siihen ruokintaan liittyvät asiat. Niin toistuu kuitenkin muutama tunti joka päivä. Se sitten, että saavutetaanko siitä akullisuudesta niin suurta hyötyä, että halutaan siihen siirtyä tuollaisen työn osalta, niin siinä sitten enemmän alkaa hinta ja esimerkiksi se meluisuus tai olosuhteet, niiden tarpeet, niin alkaa sitten siellä enemmän vaikuttaa. Tuossa on esityksen mittaan pikkusen, niitäkin toki otetaan huomioon. Saa sitten toki kyselläkin, jos tässä tulee jotain mieleen esityksen aikana, niin lapaa pysky. Kyllähän niitä on olemassa ja on niin kuin mahdollista, mutta sitten justiin näissä, kun mitä raskaammaksi työ menee, niin sitä suurempi akku tarvitaan, niin sitten kun se akku painaakin yli 100 kiloa, niin se ei ole kovin mielekästä niin kuin sen puolesta sitten. Joo. Tuossa sähkökurotteissa, niin niissä kyllä tuolla litiumakulmasta, niin 30% kapasiteetin lataa puolesta tunnissa. Se vaatii tietysti kolme vaihetta sähkökurotteita, jollain puolesta amperin, jolloin teille 400 amperin. Joo. Silloin se ei. Onko puoli tuntia riittää? Olisi pitkään odotella esimerkiksi askareissa varmaan. No joo, mutta kahvitaukona ei ihan mahdollista. Hyviä huomioita. Palataan tähän ehkä vielä tästä aikana jonkun verran. Mutta vielä tästä nykytilanteesta, eli tämähän alkaa olla sitten jo aika niin kuin sillä lailla, että kun aletaan puhua tulevaisuudesta, niin uusimmista jutuista saa vähän niin kuin sitä kuvaa, että mihinkä suuntaan ollaan menossa. Ja tästä sähkökäyttöisyydestähän tulee nyt sitten mieleen se, että meillä on kone, jossa on ennen ollut polttomoottori ja nyt siihen tuodaan akku ja sähkömoottori. Se on niin kuin sitten sähköinen. Mutta siinä välissähän on sitten tällaisia, missä hyödynnetään sähkötekniikan ratkaisuja, mutta se polttomoottori on kuitenkin vielä olemassa. Siitä viimeisimpänä hyvinkin uutena asiana on toi Steirin Hybrid CVT-voimansiirto. Eli Steirihän saattaa olla vähän tuntemattomampi traktorimerkki, mutta nyt jos en ihan väärin muista, niin kuuluu samaan
konserniin kuin Case ja New Holland, mutta ei tosiaan tuota Suomessa taida olla maahan tuojaakaan. Mutta tuota, sen nimen alla sitten on kehitelty tuommoinen voimansiirtoratkaisu, missä polttomoottori saa, niin kuin polttomoottori käy ja polttoainetta käytetään, mutta sitten tuota, siinä samalla ladataan sitten generaattoria ja tuolla etupuolella on sitten tuota sähkökäyttöinen voimansiirto niin kuin etuakselille käytännössä, eli se etuakseli on niin kuin toteutettu sähköisellä voimansiirrolla, siellä on sähkömoottorit, jotka sitä pyörittää ja takana on sitten taas mekaanisesti toteutettu voimansiirto. Yksi sähkötekniikan hyöty, mikä tulee tulla myöhemminkin, on se, että kun sähkömoottorilla jotain näitä renkaita pyöritetään, niin niillähän voidaan päästä sellaiseen, että luistoa ei käytännössä tapahdu. Niin tossakin sitten nelivetotraktorilla, niin se etupään voimansiirto voidaan ikään kuin suhteuttaa siihen, että mitä se takapää tekee. Eli niin kuin jos takapää alkaa luistaa, niin etupäätäkään ei sitten pyöritetä liian nopeasti. Eli se suhteutetaan siihen, että kuinka nopeasti mennään. Maatalouspuolellahan luisto on sikäli tärkeä tekijä, että jos meillä luistaa, niin ylipäänsä se, että mehän kaivaudutaan syvemmälle maahan, aiheutetaan tiivistymistä syvemmältä ja ylipäänsä sekin, että luistaa, niin silloinhan meillä yleensä maan pintakin tulee sellaiseksi, että se tiivistyy. Ja se on semmoinen, mikä ei välttämättä aina jossain muissa töissä, jossain teollisuudessa tai muualla, niin kuin se, että mikä siellä takapihan nurmikolla sitten tapahtuu, että jos siellä vähän luistattaa, kun käy jotakin trukkilavaa hakemassa, niin se ei niin haittaa, mutta maataloudessa kuitenkin pellot yritetään pitää kasvukuntoisina, niin sitä myötä sitten siihen kiinnitetään erityistä huomiota. Joo, juuri näin. Se, mikä menee siihen luistoon, niin ei käytännössä hyödynnetä mihinkään. Käytetään polttoainetta siihen, että tiivistetään maa. Juuri näin. Muutenkin hyvä huomio niin kuin se, että nyt kun tämä Steiri on sen verran uusi, niin en ihan tarkalleen ottaen sitä lukenut. Eli siitä on luettavissa ihan suomen kielelläkin koneviestin kautta asiaa, mutta siellähän tuntui korostuvan myös tällaiset ylipäänsä niin kuin energian talteenottoasiat. Eli sähköpuolellahan sitten se, että kun meillä on olemassa se generaattori, millä sähköä tehdään, niin silloin yleensä sitten myös se sähkön energian talteenotto niin on sitten mahdollisempaa. No sitten Jontikalta on taas ollut, Agritekniikka on tärkeä konemessu siinä mielessä, että toi Jontikan e-auto poveri muistelisin, että se olisi sitten viime Agritekniikan aikaan esitelty. Ja siellä on vastaavasti sitten taas käytännössä portaaton voimansiirto, jossa yhdistetään voimansiirrossa mekaaninen linja ja hydrostaattinen linja. Ja niitä muutetaan sitten siinä suhteessa, että kuinka paljon vääntöä tarvitaan ja nopeutta, niin vaihdellaan sitä, että meneekö se mekaanista linjaa se voima vai sitten sitä hydrostaattista. Niin jos ton Jontikan e-autopoveri jotenkin tiivistää, niin siinähän sitten taas se hydrostaattinen linja on korvattu sähköisellä linjalla. Eli siinä on mekaaninen ja sähköinen linja. Eli sähköllä saavutetaan yhtä lailla niin kuin sitä tarkkuutta siinä ajossa ja niitä puuttuvia vääntöalueita tavallaan. Joo. Onko sarjahybridi tuossa? Onko napa sähkömoottori?
sitten tuota käyttää generaattoria. Varmasti jossain sovellutuksessa, mutta reaktoripuolella en ole ihan varma. Reaktoripuolellahan on se itse asiassa jäikin tästä pois, mutta tuota niin reaktoripuolellahan sitten taas täyssähköinen on niin kuin tuota Pentin E100, joka on siellä pienemmissä teholuokissa, mutta se on tosiaan niin kuin täyssähköinen. Mutta että siitähän nyt ei sitten semmoiseen sarjahybridiinkään välttämättä olisi pitkä matka. Vaikka sitten rinnakkaisyhybridi voi vaihtoehto, että olla vain naapurina sitten polttomoottorin rinnalle. Joo. Se on se. Tai sitten osa vielä rinnakkaisyhybridiä. Kyllä. On käynyt ainakin sarjahybridi. Arkkitehtitaso on mun mielestä näytetty. Niin nyt tänä vuonna. Okei. Okay. Joo. Kyllä vaan. Sieltä alkaa pikkuhiljaa Saksanmaalta tihkua tietoa, mitä siinä mielessä tämä tulevaisuusjuttukin olisi voinut viikon päästä olla hyvä. Olisi kai tieto alkanut valmistua. Näin. No joo. Tulevaisuuden kehityssuuntiin aletaan sitten päästä tässä puolessa välissä esitystä, niin tuota, nämä edellä mainitut kehityssuunnathan nyt sitten jatkuu, eli tuota sähkötoimisia laitteita, sähkötoimisuutta, niin alkaa tulla niihin laitteisiin enenevissä määrin, niin kuin erityisesti tuolla voimansiirtopuolella se alkaa olla semmoinen niin kuin sieltä tulee uusia juttuja, jossain määrin se näkyy tällaisena hydrauliikan korvaamisena JNE. Mutta nämäkin jutut, mitä tuossa nyt sitten äsken oli, niin tuota, ne ei ole täyssähköisiä, paitsi sitten se mainittemani Pentin E100 ja taisi siellä Agritekniikassa nyt joku muukin tuota, täyssähköinen uusi traktori sitten olla, mutta tuota, siellähän se kehitys alkaa näkyä niin kuin niissä pienissä teholuokissa, eli se Fentin E100:nkin, niin se on muistaakseni 50 kilowattia on se, niin kuin se sen teho. Ja tuota, se, että minkä takia se näkyy niissä pienissä teholuokissa ensimmäisenä, liittyy tähän Villenkin mainittamaan akkuasiaan, että tuota, silloin kun me puhutaan täyssähköisistä, niin se kaikki sähkö pitää oikeastaan saada sieltä akulta, jos ei haluta olla johdon päässä. Ja tuota, niin mitä enemmän me halutaan tehoa siitä akusta, niin sitä enemmän sitä sähköä pitäisi olla siellä varastoituna. Ja maatalouden näkökulmasta se on huono asia sitten nykyisellä tekniikalla, että se paino lisääntyy sitten siinä akkujen mukana. Ja tuota, niin sitä myötä sitten se akkukapasiteetti ja paino on niin kuin haasteena. Ja miksei sitten toki myös se hankintahinta, että niin kuin oli maininta, niin se akku on yksittäisin niin kuin semmoinen yksittäinen suurin niin kuin yksittäinen komponentti, jolla on suuri kustannus. Ja tuota niin sitten toki sen hinnan myötä tulee se suhde tavallaan, että halutaanko maksaa siinä ostovaiheessa ja sitten käytöstä ei makseta niin paljon. Sehän olisi varmaan kaikista paras juttu näiden osalta, että se hankitaan, käytetään hetken aikaa ennen kuin tulee akkuremontti vastaan ja sitten niin kuin päästään sopivassa välissä siitä eroon. Toki tässä kun kehitys kehittyy ja kokemuksia tulee, niin varmaan se osataan siinä myyntihinnassakin ottaa sitä huomioon, että jos sitä akkuremonttia ei ole niin kuin tehty. Tuossa on kuva, se on Jontikan tällaisen kehittelijän tekstistä, joka taas sitten on ottanut sen Fentin kautta akkon tekstistä.
Mutta se esittää justiin sitä sähköteho kautta akku painoasiaa. Eli nyt kun Fendtillä oli se 50 kilowattinen traktori, niin ton mukaan siinä olisi semmoinen 600 kiloa tullut painoa niin kuin siitä akustosta. Ja sehän on vielä ihan niin kuin käsitettävissä oleva asia, että 600 kiloa tulee koneeseen painoa. Toisaalta siinä ei myöskään ole polttomoottoria, eli se niin kuin polttomoottorin paino lähtee siitä pois ja ehkä jotain sieltä voimansiirrostakin, mutta sitten taas akusto tuo sitä painoa. Mutta sitten kun sitä lähdetään skaalaamaan taas niin kuin ylöspäin, niin sitten aletaan puhua tuommoisista 6 tonnia, 12 tonnia, 15 tonnia painoista, mitä tulee pelkästään siitä akustosta. Niin siinä niin kuin näkyy tavallaan se, että maatalouden puolesta, mikä ei välttämättä jossain muualla saattaisi olla niin suuri asia toi paino, niin maataloudessa pitää huomioida tuo paino kuitenkin aika lailla. Litroissa on sitten taas esitetty se, että kuinka paljon se vie niinku tilavuutta, eli Villekin puhui siitä, että polttonesteet, nestemäiset polttoaineet, niin ne on hyvin energiatiheitä. Ne on energiatiheitä niin painon kuin tilavuuden osalta. Ja akut sitten taas on tehottomia sen suhteen, että ne ei ole. Ne vaatii paljon tilaa ja vaatii paljon painoa. Näin. Mutta tämä on sillä ihan avaava kuvio siinä mielessä, että jos mietitään nykyistä akkuteknologiaa, niin toi realismi tulee niin kuin ottaa huomioon, mutta toki olikohan mulla oli tänne kirjoitettukin toi akkuteknologian kehitys. Sitä on varmaan jostain mun syntymästä asti toitotettu, että kun akut kehittyy, niin se mahdollistaa uusia asioita, mikä nyt sitten on vaikka jossain puhelinpuolellakin näkynyt se, että eka oli niitä tiiliskiviä ja ne on saatu pienemmäksi ja koko ajanhan siellä akkupuolella tapahtuu. Ja tietysti mielessä tuntuu, että sinne akkuteknologian kehitykseen kohdistuu myös aika suuria odotuksia, koska se sähkötekniikka on sitten kuitenkin helppo toteuttaa siihen akun ympärille, kun se on olemassa semmoinen akku, joka kaiken pitää sisällään. Näin. No noin mitä tuohon on listattu, niin on ratkaisuja etenkin niin kuin tuohon haasteeseen, että kun akuston koko lisääntyy, niin lisääntyy myös paino ja tilavuus, mitä se tarvii. Niin sitten taas jos aletaan ajatella sitä, että noita peltorobottejahan on nyt pyöritelty jonkun verran ja kehitelty, ja siinähän on taustalla se yksi hieno näkemys, että tavallaan ollaan alalla sellaisessa pisteessä, että koneiden koon kasvattaminen, niin sekin tulee joskus vastaan sitten, että minkä kokoisilla laitteilla pelloilla voidaan mennä. Niin sitten jos se koko viedäänkin taas alhaalle päin, että on paljon pieniä koneita, jotka toimii sitten itsenäisesti siellä pellolla, niin silloinhan se yksittäinen itsenäinen laite ei tarvitse niin suurta akkua. Koska kun kaveri menee lataukseen, niin toinen saattaa lähteä tai vastaa. No se vaatii aika paljon jo autonomiaa, eli sitä kehitystä siihen, että ne robotit sitten itsestään siellä toimii. Pellot on vähän arvaamaton ympäristö niille roboteille, ne ei saisi ajaa kenenkään päältä, jos sinne on joku sattunut eksymään ja niin edelleen. Mutta nuo konevalmistajat oikeasti niitä kuitenkin kehittelee. Ja siitä esimerkkinä on sitten toi
kuva tuossa on sitten taas sieltä Jontikan puolelta, että tuota, siinä on tuommoinen itsenäisesti toimiva laite, jota ei kuitenkaan ole laitettu kovin pienikokoiseksi, mutta se esittää samalla myös tuota roikkatraktorin periaatetta, eli tuollaistakin konseptia on esitetty, että tuota, pitkä sähköroikka kulkee perässä ja tuota, syöttää sitä sähköä sinne. Villen esimerkki taisi olla jostain navetta puolelta, mutta tuota, niin, tuossa sitten taas pellolle vietynä periaatteessa sama asia. Ja siinä sitten taas, kun sähkötekniikasta enemmän tietää, niin saattaa olla tiedossa se, että sitäkään ei määrättömästi voi lisätä tuota etäisyyttä, että kuinka paljon se roikka menee. Meillähän on jo kaapelikeloillakin tulee niin kuin vastaan se, että joskus ne toimii, jos ne on pitkälle vedettynä, ja joskus sitten, jos kela on pyöritetty kiinni, niin ne ei välttämättä toimikaan tai vastaan. Jos sanoin oikein, niin tuossa konseptissa oli tuon sähkökaapelin pituus noin kilometri suurin piirtein. Joo. Muistelisin samaa luokkaa, eli siinä mielessä niin kuin se, että tuota, kilometrin toimintasäde siitä pistorasiasta, tai eihän se välttämättä pistorasia toki ole, mutta tuota, siitä kiinteästä paikasta, mikä meillä niin kuin on, niin sehän nyt sitten alkaa rajoittaa toki sitä toimintaa myös. Mutta periaatteessa infran puolesta voisi verrata vaikka vetoletkun levitykseen lietelannan osalta. Siinähän ihan yhtä lailla vedetään letkua perässä ja tuota, se niin kuin rajoittaa se letku sitä toimintaa, mutta kyllä sitäkin ihan käytännössä tehdään, mutta se sitten vaatii tosiaan pikkusen sitä tilusrakennetta sellaiseksi, että se toimii. Johdopuolesta varmaan sitä mekanista kuuluu. Se energiapaketti mukana akkuna, niin silloin oma ikänsä, niin varmaan tuolla letkulla. Joo, niin varmaan. Todennäköisesti. Ja ei välttämättä ole sekään kovin halpa uusia kilometriä. Ei välttämättä. Sittenhän voi tulla uusi ammatti, tuommoinen roikan huoltaja, että se vetää uudet kumit siihen päälle. Kyllä vaan. Tässä on tuossa se hybridin nafta sähkö parvi peltorobotti. Semmoinen 50 vuotta eteenpäin. Se on kyllä niin pitkä aika, että kukaan ei osaa ennustaa. Mutta, varmaan kanssa, että kun se skaalautuu se teknologia, niin se halpenee. Missä vaiheessa se halpenee riittävästi. Yksi kaveri on traktorilla pellon päällä ja sitten on 3-4 apuria, jotka on autonomisia. Joo. Joo, noitahan on konseptoitu kanssa, että esimerkiksi joku kärry vierellä ajaa ihan itsenäisesti, niin sehän on semmoinen eka aste siinä apurin toiminnassa tavallaan. Siinä voisi olla se eettinenkin puoli sitten esille, että se on ihmisen valvomassa. Tämä on se yksi kompastuskin autonomainen työkalu. Niin kuin luonnossa, niin kuin pellolla ja metsissä. Kyllä. Autopuolella on esitetty semmoisia kommentteja, että hybridit on välivaihe ja niin kuin polttomoottorista hypätään sen välivaiheen kautta täyssähköön, niin tuossa on sitten myös vähän samaa, että kuinka se autonomia kehittyy, että tota, ollaanko siinä vaiheessa jossain täyssähkövaiheessa, kun se on tarpeeksi kehittynyt. Näitä on vaikea arvo. Polttokennot on sitten myös yksi mahdollisuus siihen, että niitä niin suuria akkuja ei tarvita. Eli kun aletaan puhua vedyn käyttämisestä polttoaineena, niin tuota, polttokenno, sitten vetyä muutetaan sähköksi, mutta vetypuolella on sitten omia juttujaan, mitä tulee huomioida, eli vety polttoaineena, niin tuota, voi olla herkkä pölylle ja lämpötiloille, eli tuota, voi tarvita jäähdytystä käytössä ja sitten toisaalta ei välttämättä kestä pakkasessa säilytystä, mikä on Suomen olosuhteissa tietty
laittaa. En ehkä ihan kauhean tarkasti nyt sitten toi vety on. Yksi mahdollisuus vedyn käytössä on tosiaan ne polttokennot ja sitten kaksi muuta vaihtoehtoa on se vedyn polttaminen suoraan sille sopivassa polttomoottorissa. Kolmas on sitten se, että muunnetaan esimerkiksi jossain laitoksessa se vety sitten metaaniksi ja poltetaan sen sen jälkeen polttomoottorissa, eli käytännössä niin kuin biokaasu puolellahan, niin sehän on metaania aika paljon. Mutta vetyasiasta voi kans alkaa siihen vähän perehtyä, etenkin polttokennon osalta tosiaan puhe on tuosta sähkön helpottamisesta. Mutta muuten se on periaatteessa muuta, että aikataulun kuromiseksi umpeen, niin hyppään tällaiseen, mikä on aika tärkeä maatalouspuolen osalta, niin tämmöinen järjestö kuin AEF, Agricultural Electronics Foundation, niin nehän on isobussin takana, eli ne valvoo isobussin tuotemerkkiä, eli sitä, että on yksi näyttö traktorissa ja vaihdetaan takana konetta, niin se, kun laitetaan sähköjohto kiinni, niin se näyttö osaa kaiken niin kuin näyttää, mitä se työkone käskee. Niin ne kun on tämän sähkön kanssa ollut tekemisissä, niin ne on myös standardoinut tällaisen korkeajännitepistorasian koneisiin. Eli jos hinattavissa tai nostolaitetyökoneissa alkaa olla sähkötoimisia laitteita, esimerkiksi sähkömoottoreita, no jotain ensimmäisiä versioita on esimerkiksi tehty niin, että lietevaunussa on pyöritetty rengasta suoraan niin kuin sähkömoottorilla, eli siihen on periaatteessa tullut veto siihen kärryyn, niin se on sitten toteutettu tällaisella korkeajännitepistorasialla. Ja näitä on nyt alkanut tulla traktoreihin ainakin, ja tosiaan, niin kuin tuostakin huomaa, niin joissain työkoneissa alkaa sitten olla, että ne alkaa tätä hyödyntää, mutta esimerkiksi se steiri, mikä oli, niin siitä löytyy takaa sitten ton pistorasia. Ja tosiaan mahdollistaa esimerkiksi sen, että mitä ennen on tehty hydrauliikalla, niin tehdään sitten sähköllä. Maksimiteona toi 150 kilowattia on aika suurikin. Että se todellakin voi olla esimerkiksi se veto, minkä se mahdollistaa tai muuta. Semmoista vähän raskaampaa työtä. Jos nykyisellään pyöritetään vaikka hydrauliikalla jotain pintalevittimen lautasia, niin saatetaan sähköllä ja niin edelleen. Mutta tämä oli semmoinen, minkä erityisesti tarvitsen näyttää, eli näitä saattaa alkaa tulevaisuudessa traktoreihin ilmaantua, eli silloin kun siellä näkyy tuollainen oranssi pistorasia läppä, mikä nyt ei ihan niin hyvin näy, kun tuossa on tuo alapalkki, mutta tiedätte sitten, että sieltä voi tulla aika suurikin jännite pihalle käytössä. No, olen paljon puhunut haasteista, mutta tuohon olen koittanut listata sitten niitä hyviä puolia ainakin, mitä siinä sähkössä voi olla. Joillain valmistajilla saatetaan puhua myös nollapäästöistä, mutta niin kuin tässä aikaisemmin oli puhetta, niin jos otetaan huomioon se koneen niin kuin koko elinkaari, niin eihän sitten toki, kyllähän se akkujen valmistus ja muu, niin siellä kuitenkin päästöjä tapahtuu. Ehkä se varsinainen käyttäminen ei sitten toki, että ne käytössä syntyvät päästöt, niin ne voi ollakin nollan tienoilla sitten, jos ei jotain kulmaa huomioida. Ja kuitenkin hyötysuhde, mistä Villekin puhui, niin sähkömoottorilla 80-90% ja polttomoottorilla siellä 40% luokassa. Eli kun ne kilowattitunnit on verkkovirrasta saatu sitten sähköisenä, niin niistä on aika paljon käytössä. Joo. Voimasiirto mukaan, niin siinä on enemmän mekaanisia häviöitä pieni.
Millä se siis jossain työkonekäytössä sitten hyötysukea on? Se ei ole. Autossa se on suurin piirtein sellainen, että sinne painuu 20%. Se on noin 30-kertainen hyötysukea on sähköauto, verkosta polttimassa. Otetaan voimus siitä häviöksi. Joo. Se on aika masentava pieni määrä, mitä sitä polttoainetta saa itse kuin se hyödyksi. Joo, kyllä. Että jos polttoainetta miettii, että montako megajouleja on litrassa, niin siitä ei loppujen lopuksi montaa tule itse liikkumiseen. Se on myös maatalouskonepuolella hinnoittamassa. Tämä painaa. Yksinkertaistaa niitä voimasiirron häviä. Kyllä. Riippuen justiin vähän siitä, että mitä ollaan tekemässä, että ainakin nykyisesti niin siihen usein tarvitaan sitä mekaanista väliin, että saadaan riittäviä vääntöjä. No, toisia juttuja, mitä tosiaan sähkökäyttöisyydessä on etuina ainakin, niin se tarkkuus ja nopea säätö. Esimerkiksi sitten sen luiston osalta niin äkkiä pystytään vastaamaan siihen, että jos pyörä alkaa luistaa, niin se saatetaan suhteuttaa siihen etenemisnopeuteen aika äkkiä. Jännitettä pystytään säätämään melkoisen nopeasti verrattuna sitten vaikka öljyn virtaukseen, niin siinä pikkusen kuitenkin on ehkä viivettä. Hiljaisuus maataloudessa ei välttämättä niin suuri tekijä kuin sitten jossain teollisuudessa, joka on vaikka kaupunkien keskellä, mutta maataloudessakin peltoja toisten ikkunoiden alla, että ehkä sitten saadaan mielipahaa vähemmäksi, mutta se ei välttämättä sen takia niin kuin lähdetä sitten laittamaan kovin paljon lisää niin kuin rahaa koneesta toki. Mutta voi tulla vastaan sitten jotain, se on niin kuin hyötynä. Navetassa nykyisellään saattaa olla ääniä aika paljonkin, mutta mistä sitä tietää, jos tulevaisuudessa sekin olisi vähän hiljaisempi ympäristö, että saadaan kaikki maidon virtausäännöt ja muut pois, niin voi olla semmoinenkin ympäristö. Vähemmän päivittäisiä huoltokohteita. Tosiaan voidaan puhua jopa jonkunlaisesta huoltovapaudesta, mutta sitten toki esimerkiksi ne akut, niin on sitten taas semmoinen yksi vähän isompi huoltokohde, mikä sen sähkökäyttöisyyden myötä sitten tulee. Mutta jos sähkömoottori pyörittää jotain pyörää, niin eihän siinä juuri sitten taas voimansiirrosta jää pois rasvanippoja, laakereita ja muuta, niin sitä myötä sitten huoltokohteet vähenee. Joo. Ehkä ole tai niin kuin vaikuttavammin asia vielä. Joo, että se ehkä nyt vielä niin kuin sitä ei havaita ajatella, kun nykytilanne on mikä on, mutta tuli vaan itsellenikin niin kuin mieleen, että se voisi olla taas sitten optimaalisempi tilanne, että siellä olisi aivan hiirehiljaista. Ja no, ei sekään ole välttämättä hyvä sitten. Karja pelästyy jokaista narahdusta, mutta no joo, muistelin, että toi olisi ollut jo viimeinen, niin aletaan olla pikkusen yliajalla. Vielä loppuun nappasin noita jotain taulukoita ja kuvia tämmöisestä oikeasta tulevaisuuden tutkimuksesta. Mä oon itse aina vähän skeptinen tällaisiin ennusteisiin nähden, että mitä myyntimääriä tulee olemaan mistäkin koneista, mutta tässä on Jenkeissä tehty tutkimus siitä, että mitä siellä niin kuin sitten myytäisiin. Siellä olisi ajatus, että 29 vuoteen niin tuolla tavalla alkaa sitten niin kuin lisääntyä muut ratkaisut, että polttomoottorikoneet lisääntyisi aina vuoteen 2027 asti ja sitten se alkaisi niin kuin putoamaan niiden myytyn määrä. Mutta nämä on näitä tällaisia. Ja toi oli sitten taas siitä, että missä järjestyksessä
ne koneet alkaa sitten muuttua sähköisemmiksi. Mutta muuten niin kiitän puolestani ja keskustelusta ja vielä saa esittää jonkun nasevan kysymyksen. Joo. Joo, kyllähän se rajoittuu niin kuin sen mukaan, että se kanssa, että mihinkä se johto on kytketty, että jos se tulee suoraan seinästä, niin silloinhan on rajoja siinä, että kuinka esimerkiksi sulakkeiden kanssa, että kuinka suuri sähköteho saadaan pihalle. No sitten taas, jos se on joku semmoinen, että se on johdolla kiinni jossain akkusysteemissä, niin siinähän nyt sitten taas se vertautuu niin kuin akkukoneeseen. Toki siinä johdolla välityksen aikana voi olla jotain häviöitä, jos puhutaan siitä kilometristä. Kiitoksia. Yes. No niin, sitten meillä on vielä yksi esitys Matekolta, JCP sähkökudottajan esittely, ja meillä on, täällä on nyt henkilöstövaihdoksia ja sairastumisen johdosta, niin meillä on nyt Henttosen Petri, hän tulee esittelemään tätä, ehkä ole hyvä. No niin, tervehdys munkin puolesta kaikille. Edustan tosiaan Matekoa ja toimii JCP:n maahantuojana. Ja meillä on oma verkosto Suomessa. Seinäjoki on lähin toimipaikka, mihin on huolto ja laitekonemyynti. Vastaavat pisteet löytyy Espoo, Pirkkala, Oulu. Ja yhteistyökumppaneina alihankkijoita lähinnä huoltopuolella, jolla pystytään kattamaan koko Suomen alueen huoltoverkosto. Ja tässä kansikuvassa, tässä on nyt oikeastaan tämän hetken kaikki sähköllä toimivat koneet, siitä yksi puuttuu, palatahan siihen tässä diojen myötä. Elikkä kaivinkone tässä vasemmassa reunassa on se ensimmäinen tuote, minkä JCP on sähköisenä tehnyt ja ollut siinä ensimmäinen alallansa lanseeraamassa 2018 loppuvuodesta konetta markkinoilla. Ja kone oli hiukan erinäköinen silloin, mitä tässä kuvassa dioissa täällä tulee alkuperäisestä koneesta kuva, eli se on ollut avo-ohjaamolla ensimmäinen malli, mikä on markkinoille tullut. Sitten siitä keskeltä kuvasta löytyy tämä pudottaja, mihinkä päästään tutustumaan tuolla ulkona päivän kuluessa, ja lukeutuu ehkä siihen uusimpaan kastiin. Olisiko ollut 20 vuosi, kun 21 taitteessa, kun on JCP lanseerannut kyseisen mallin. Sitten on semmoiset, mitä Suomessa on jäänyt vähän vähemmälle huomiolle, niin on kaksi tuollaista pientä dumpperimallia. Toisessa tuolla takana pienemmässä hyötykuormaa pystytään ottaa 500 kiloa ja tässä mini-ohjaamollisessa mallissa 1000 kilon taakkaa pystytään maksimisliikuttelemaan. Sitten on tuolla keskellä takana näkyy saksivaunu. Niitä on muutamia mallia. Työskentelykorkeudet 6 metristä 16 metriin. Ja takana tuolla oikeassa reunassa on niin sanottu teletrukki, eli kurottava trukki, voisi niin kuin karkeasti sanoa. Ja on ehkä tuolla elintarvikepuolen tehtais saavuttanut omaa suosiota äänettömyyden ja päästöttömyyden myötä tietenkin. Sitten siinä on sen teletrukin ja tämän isomman dumpperin välissä näkyy tämmöinen
akkupankki, niitä on kolmia eri kokoa, eli kun tulee työmaita, mihin ei ole sähköä saatavilla, tai on muuten mahdottomuus käyttää niin kuin latausta muulla konstin kuin kuljettaa sinne sitten ladattava erillinen virtapankki mukana. Ja kuvasta puuttuu, se on hyvin tuon kudottajan kokoluokkaa, niin tämmöinen pienpyöräkuormaaja tulee täällä myöhemmässä kohtaa vasta. Siinä viedään onko tämä nyt sitten tämmöinen akkupankki vai laturi, ei tämä on laturi, mitä siinä kuljetetaan. Ihan tämmöinen yleismaailmainen kuva ja tuolla näkyy koneen tyyppi ylhäällä, eli puhutaan tuommoista 525-60E-mallista ja kerron tuossa pian saloja lisää, mistä nämä numerot periytyy. Tässä on vähän yleismaailmasta kertomusta kokonaisuudesta, eli siellä puhutaan huoltovälistä, on 500 tuntia, niin kuin polttoainekäyttöisissäkin laitteissa. Huollot on huomattavasti kevyempiä, siellä liikkuvat osat, rasvauskohteet on suurin piirtein samat, öljyjä ja suodattimia. Laitteesta löytyy huomattavasti vähemmän, eli tässä pudottajamallissa ainoat suodattimet oikeastaan on hydraulipuolella esiohjauksessa omansa ja hydraulipaluupuolella tankis oma suodatin. Siinä on käytännössä huolto-osien tarve suurimmilta osin ja niin kuin tuossa nyt jo vähän akkujen kestoosta ja muista mitä voisi huoltokuluihin lukia, niin sivuttiin siihen. Asia on sen verran tuore, että ei ole meilläkään tietoa vielä täysin akkujen kestävyydestä ja mikä niiden elinkaari tulee olemaan. Että varmasti suurimmaksi osaksi vaikuttaa se käyttö, kuinka niitä käytetään ja ne lataukset. Käytetäänkö paljon pikalatausta, tehdäänkö vajaa latauksia ynnä muuta, että kaikki vaikuttaa kaikkeen. Perustaku on käytännössä niin kuin vuosi. Ja koneeseen voi uutena hankintahetkellä ostaa jatkotakuu. Jatkotakuu on mahdollista saada tiettyyn tuntimäärään, yleensä se maksimi on tuolla 5000-6000 tuntia, käyttötuntia, ja ikä tälle takuulle, niin siellä maksimirajat on se 5-6 vuotta, eli paljonko haluaa käyttää turvaamiseen sen koneen eteen, niin se on sitten siitä ostajasta kiinni. Takuu siirtyy myös sitten, jos koneelle on jatkotakuu ostettu, niin se seuraa konetta, vaikka omistaja jonain kohtaa vaihtuu, että siinä on semmoinen järkevä lopputulema. Koneisiin kuuluu tuo LiveLink-järjestelmä, eli me saadaan sieltä huoltopuolelle, jos koneessa tulee joku häiriö, sieltä pystytään toteamaan ja löytämään vikakoodit, mitä on tullut, selvittämään sitä kautta ilman paikalla käyntiä jo mitä kone moittii, mitä tarvitaan mahdollisesti osia mukaan, kun asentaja lähtee keikalle. Ja sieltä pystytään koneen käyttöä seuraamaan tarvittaessa. Sieltä nähdään, niin kun koneissa on eri tehoalueita, millä niitä voidaan käyttää, tulee tuolla myöhemmin vastaan, niin sieltä pystyy tämän seurannan tekemään, minkämoisella teholla on koneita käytetty muun muassa. Ja sitten mikä siinä on tärkeintä, niin se tietysti antaa meille päin huoltohon myöskin signaalia siitä lähenevästä huollosta. Sitä ei tarvitse koneen omistajan murehtia.
ja tuota, voidaan olla sitten yhteydessä käyttäjään, että nyt tunnit rupeaa huoltoon lähenemään, koska olisi sopiva hetki tehdä. Pystytään ennakoimaan hiukan niitä asioita. Tässä ei oikeastaan saa muuta ihmeellistä varmaan. Eli sitten eroja on jonkun verran kumminkin dieseliversioon. Ja tässä on sellainen jämerä kompastuskivi, tuo kone, mikä tuolla pihalla nähdään, niin siellä on vetokoukku, mutta täällä yksioikoisesti kielletään perävaunun vetomahdollisuus. Koneessa on tuota hidastuvuus, eli siinä ei ole niin kuin varsinaisia jarruja, vaan hidastuvuus on, tapahtuu tämmöisen regeneroinnin tavalla, ja se ottaa siitä hidastuvuudesta energiaa myöskin akun latauksi. Eli lataa myöskin käytön aikana sillä konstilla. Sitten on jostakin jouduttu mukavuuksista hiukan luopumahan, niin ilmastointilaitetta ei näissä umpiohjaamossa ole, eikä vesikiertoista lämmitystä, mikä normaalisti nyt on ollut kaikissa tähän asti koneissa, mihin tuota, niin jäähdytysjärjestelmä on. Sen sijaan täällä on niin kuin keraaminen vastus, joka hoitaa sitten sähkölämmittimen muodossa. Korvaa tuon vesikiertoon sen lämmitysjärjestelmän, eli siellä ohjaamossa tarkenee kumminkin. Ikkunat ympäriinsä edes takana sivulla on lämmitettävät. Ja eli akselijarruja, niin kuin todettiin, niin siinä ei lainkaan ole. Siellä on kartaanilla ainut tämmöinen rumpujarru, mikä on käytös niin kuin hätäjarrutuksessa, plus tietysti sen ensisijainen tarkoitus on sitä käsijarrua varten, saadaan kone pysymään paikallaan pysäköityn. Regeneroiva jarru lataa hidastaessa. Koneessa ei ole erillistä jäähdytysjärjestelmää myöskään hydraulipuolella. Ja tämmöinen jatkuva virtaustyyppinen hydrauliikka ei ole mahdollista, eli sinne ei pysty paluuhydrauliikkalinjoja rakentamaan ja tiettyjä työlaitteita ei voida silloin käyttää. Eli siellä on akkupuolella 96 voltin ampeerin litium-ion akku, mistä tuossa jo edellisissä esitelmissäkin tuli esimerkkiä. Ja kaikki akkuun lataukseen kuuluvat komponentit on sijoitettu tuota niin kyljessä olevan koteloon, mihin on ihan iso luukku aukeaa oikeastaan niin kuin sivulta ja päältä, kun tempaisee kotelon auki, niin sinne pääsee hyvin käsiksi. Sitten siellä on erillinen 12 voltin akku, joka tuota antaa virran mittaristoon ja kuorman valvonnan turvallisuuskatkaisimiin ja tarpeisiin sillä puolella. Ja siellä on erillinen DC-DC muunnin, mikä antaa latausvirran ja pitää virran yllä sitten tässä tuota normaalis 12 voltin akus. Ja tuossa näkyy, on pieni sähköjohto rulla akun jatkeena tuossa, tai akun yläpuolella paremminkin, niin se on koneen vakiovarusteisiin kuuluva normaali latausta hoitava tuota kaapeli. Eli lisävarusteina on sitten nämä pikalatauslaitteet, mistä tuli ennemmin tuossa puhetta. Ja latausajat keskimäärin
sanotaan, että tällä peruslaturilla, mikä tulee koneen mukana, niin siinä on se ehkä semmoinen nyrkkisääntö, että se on yön yli. Eli puhutaan semmoinen 10 tuntia suurin piirtein. Riippuu tietysti mistä, mikä on akun tila, kun lähdetään sitä lataamaan, että jos se nyt on kohtuu kuivilla, niin sen se vaatii. Pikalatureilla päästään sitten melko tyhjästä akusta täyteen, niin se on noin 2 tuntia. Ja semmoinen, kun mainostetaan, että koneella pystyy työpäivän tehdä töitä, niin se perustuu semmoiseen, että olisi se ruokatunti hyödynnetty latausaikana ja mieluusti sillä pikalaturilla, niin silloin pystytään tekemään varmasti se 8-9 tunnin päivä. Muussa tapauksessa se on yksi mittainen käyttöaika tuommoisella 96 voltin akulla, niin se on 5-6 tuntia. Jotta ruokatuntiin mennessä, mitä akkua on saatu kulutettua, niin se ruokatunti käytännössä piisaa lataamaan sen lähes täyteen siinä aikana, mitä aamupäivällä virtaa on hukattu. Voiman siirto, eli pudottaja on jatkuva neliveto. Siellä on 17 kilowatin moottori. Ja vaihteisto tai jakolaatikko on välitetty sillä lailla, että siellä noin 15 kilometrin tunnissa huippunopeus, maksiminopeus on saavutettavissa tällä laitteella. Ja siellä näkyy 2 moottoria tuolla akselien päällä. Etupäässä on tämä niin sanottu ajomoottori ja sieltä kartaanilla mekaanisesti on viety voima välittyy takapäähän ja toteutettu tämä neliveto sillä mallilla. Ja tuo taaempi moottori, se toimii sitten hydrauliikalle muuhun toimintaan. Täällä tulikin tuo ajoaika yhdellä latauksella noin 6 tuntia, eli vaatii ruokatuntiaikaista latausta, jos koko päivän haluaa touhat. Hydrauliikas, eli se oli se taaempi moottori, mikä oli siellä taka-akselin päällä. Se on 22 kilowattinen sähkömoottori, 3600 kierrosta minuutissa. Siellä on hammasratas-pumppu, joka tuottaa 80 litraa minuutissa hydrauliöljyä. Normaalisähköisesti esiohjattu hydraulilohko. Tässä oli siitä sisäänrakennetusta latauksesta muutamia kuvia. Elikkä siellä on se latauspistokkeet, mitkä nyt on autopuolellakin samantyyppisiä. Sitten siellä on LED-näytöt, mikä näyttää varaustason. Ja sitten ohjaamonäytöstä tietysti näkee kaiken oleellisen myöskin. Ja semmoinen havainto tehtiin tuossa itse nyt ensimmäistä kertaa, kun meillä oli tämä kyseinen kone, mikä on tänään täällä, niin se on eilen huollettu. Siinä oli ensimmäinen huolto ja ruvettiin sitä akkua siinä lataamahan täyteen. Kellään ei ollut ihan täyttä tietoa koko koneesta ja kaikesta toiminnasta. Saatiin yllätyksenä semmoinen vastaan, että koneen päävirtakytkin piti olla kytkettynä päälle ennen kuin koko latausprosessi voi käynnistyä. Se ei tunnista siitä, kun stökkeri pannaan. Joo, ei. Se on ilmeisesti toteutettu niin, että se poikkeaa sinne akulle asti se linja, kun tietenkin kun päävirta vedetään pois ja on haluttu se sähköttömäksi, niin se ei myöskään se lataus mene silloin. Siinä on nyt latausaikoja. En ota tätä sen
syvällisemmin. Siellä on 2 tunnista 11 tuntia karkeasti tuota niin haarukka on siellä jopa tuntia. Sitten siellä on tuota eri maissahan on tietysti eri standardit ja pistokkeet ja sähköpuolen kuviot, niin tietysti se nyt ei sillä lailla kosketa suoraan, kun kone on virallisesti Suomeen ja Eurooppaan maahan tuotu. Ei ole Amerikan markkinakoneita niin sanotusti, niin siellä on silloin tepselit ja sähköpuoli on meidän vaatimusten mukaan. Jotta ainut mihin ne siinä saattaa ensimmäisiä kompastuskiviä tulla, kun koneille tulee ikää ja tulee niitä akkuremonttia. Joku haluaa omin päin lähteä ulkomailta, että tilaanpa muuten akun tuohon vehkeeseen, niin siinä voi tulla kallis kokeilu, jos ei ole ihan hereillä siinä hommassa, sieltä voi saada semmoisen paketin, mikä ei sitten passaakaan siihen koneeseen kautta meidän Suomen sähköjärjestelmään. Siinä kannattaa olla kaukaa viisas ja tutkia vähän tarkemmin. No, tässä oli nyt se pien pyöräkuormaa ja joo. Kyllä, niitä on tuota niin. Meillä on Matekolla on tytäryhtiönä tämmöinen CE Rental ja siellä muun muassa tämä kone on rentaalin omistuksessa nyt mikä meillä on täällä, eli toimii meillä vuokraa sähköiset ja polttomoottorikäyttöiset koneet kaikki. Se oli muuten tuolla toinen dia, minkä se näkyy tuolla alhaalla nyt vain vähän huonosti tuo, mutta eli tuo mallimerkintä, se pätee, on se bensa tai diiseli, sähkö tai kaasu, mikä ikänä maailmahan mahtuu, niin koodit on aina niin kuin samat, tarkoittaa, eli yleismaailmaasti puhutaan kudottajas, en ainakaan tiedä, että meillä edes muuta olisi kuin 500 sarjan vehkeitä. Ja kun se on 525-60 tuo tyyppi, niin tuosta 500 sarjasta se 25 tarkoittaa koneen maksimin ostokapasiteettia, mikä on 2500 kiloa. Ja tuo 60 siellä luvun perässä tarkoittaa ottaa sen ulottuvuutta, mihinkä se kudottaa. Ja näitä on niin kuin 500 sarjasta, niin onkaan se 220 taitaa olla niin kuin jykevin, eli silloin puhutaan 22 metrin ulottuvuudesta, mutta mennään toki dieselikoneeseen siinä vaiheessa. Sitten pyöräkuormaa ja eli tämähän on käytännössä sama kone kuin tuota puhuttaas dieselistä, niin kuin lisävarusteiden osalta on saatavilla ja sopii keskenään niin dieselin kaikki lisälaitteet tähän. Hydrauliikka on sama kuin dieselversios. Tästä ensimmäiset versiot oli kans avo ohjaamolla pääsääntöisesti, mitä tuota niin Suomeen on tuotu, ne on umpihytillä. Huippunopeus 20 kilometriä, työskentelyaika, ollaan taas siellä 5-6 tunnin seutuvilla. Pikalatauksella tyhjästä 90% alle 2 tuntia. Siitä nähdään, siinä on vierekkäin tuota 403-19 kilowattia smartti on dieselilaite ja 403E on nyt tämä kyseessä oleva sähköinen laite ja siinä ensimmäisenä niin kuin koneen painot esimerkiksi, ne on lähes 1:1. Sitten sieltä löytyy niin kuin akselipainot. Etupää, takapää, ne on hyvin lähellä toisiaan.
painojakauma prosenttiina ja kuormaimen toimintakyky on suurin piirtein niin kuin yksi yhteen, eli tässä on semmoinen ihmeellinen homma, että akku pitäisi olla paljon painavaa kuin se moottori, mutta se on luotu melko kompaktiin lopputulemaan, että painoissa on päästy niin kuin ihan jopa parikymmentä kiloa alle dieseliversio. Siinä oli nyt se kuva siitä 18 loppuvuonna ensi esiintymisen tehneestä sähkökaivurista. Ja se on tosiaan ollut tuollainen täysilmastoitu. Elikkä koneen mallimerkintä oli 19E, niin sehän tulee sitten johonkin perustuu, niin se on taas työpaino tällä koneella. Se on se 1900 kiloa, eli tulee sieltä ja tuota hydrauliikkamoottori, 7 kilowattia jatkuva teho, maksimiteho saatavissa jopa 20 kilowattia. Ja tuolla näkyy oikeassa alareunassa nämä eri tehoalueet, eli dieselilaitteissa, kun voidaan puhua tuota vaikka nyt vaihteistosta ja vaihteista, mitä isompi vaihde, sen lujempaa mennään, niin täällä on käytännössä samaa tämä tuota niin toteutuma, eli siellä on tuo kaiken suurin neljäs teho, niin se on 2300 kierrosta ja saavutetaan sillä se nopein maantievauhti, mitä tämmöisellä vehkeellä voi niin kuin maantiellä tai maastossa liikkua. Sisällä rakennetulla laturilla 8 tunnin latausaika, eli silloin puhutaan ihan valovirta laturista vaan. Sitten on nämä virtapankit. Niistä tosiaan löytyy eri kokoja muutamia. Ja on semmoisiin sähköttömiin paikkoihin ensisijaisesti tarkoitettu avuksi. Ja tuosta löytyy eritelmää niistä, mitä on saatavilla. Ja tässä nyt voisi karkeasti sanoa, että tämä pienin tehoinen virtapankki, se riittää niin kuin reiluun kertalataukseen. Ja sitten kun mennään tuonne suurimpaan ääripäähän, niin sillä voidaan tietysti sen akun varaustilasta riippuen, mitä lähdetään täyttämään, mutta karkeasti 3-4 latausta, eli ihan koko työviikkoa sillä ei pärjää, että se täytyy sitten käyttää johonakin latauksessa tai muuta tämä virtapankki, niin, mutta 3-4 latausta tuolla suurimmalla. Pitää tietysti tuolla latausta. Kyllä, joo. Ja tuolla tapakki painaa. Ei sitä käsivoimista kyllä mihinkään, että se varmaan niin kuin 1000 kilosta karkeasti lähdetään liikkeelle. Ehkä vähän alta se on se pienin malli niistä. Vaatii konevoimaa siirtoon. Siinä on yleismallin pikalaturi. Ja luonnollisessa koos on suurin piirtein, kuvitellaan, mitä on teholava, eli eurolavasta puolet mahtuu juuri semmoiselle, ja tuota niin kahteen pekkaankin saa ottaa kiinni ihan mukavasti, jotta yksin pääpainava siirreltäväksi tuokin.
Steinberg. Se sama kautopuolen tyyppi kakkoja. Joo. Tyyppi kakkoja. Näin sanoisin. Siinä on viimeinen sivu mun osa-alueesta, mihin on nyt sitten vielä näytetty nuo eri maiden käyttämät pistokeversiot ja lataustoiminnothan ne muuten on samat, jotta se ei sitä rajoita, mutta semmoinen pieni pintaraapaasu. Mä olin tosiaan puoli tuntia sain aamulla aikaa valmistautua tänne teidän kanssa lähtöön, että sain tämän vihkosen mukahan ja muistitikulle nuo diat ja toivotettiin hyvää onnea. Hyvin meni, kiitoksia. Kiitos mun puolesta.